mä olin 18, kun mun luottotiedot meni. Et mä olin tosi masentunut silloin. Oli tapahtunut elämässä kaikkea ja sitten mulla ei ollut yhtään kavereita. Ja sit mulla oli jotenkin semmoinen tunne, että ei tästä niinku tuu enää mitään. En mä tuu elää kuitenkaan, niin mä otin vaan kaiken mitä sain ulos. Nyt on vieläkin ne velat sitten siellä maksamatta. Velkaantuminen niinku on sama asia, onko sulla sitten ne luottotiedot mennyt 100 euron takia vai onko ne mennyt 30 euron puhelinlaskun takia, joka saattaa olla sulla sitten jo myöhemmin vaikka 200 euroa, kun se nousee aina vaan. Me autetaan siinä sillä tavalla, että voidaan yhdessä hakea niitä tukia, voi hakea asumistukea, voi hakea Kelalta tukea, voi hakea sosiaalitoimistosta vielä, voi hakea vaikka se on muuttunut. Niin. Muutenkin mä oon huomannut, että raha-asioista puhuminen on hirveä tabu ihmisille. Et jos mä niinku rupean avaa asiaa, niin sit yritetään tosi helposti niinku vaihtaa puheenaihetta. Tai et jos on yrittänyt vaikka silleen, että ei, onko sulla velkaa, niin tosi monet on se, että ei puhuta tästä asiasta tai palkoista tai mistään muustakaan. Niin et annetaan vaan asian olla sitten. On pyritty siihen, että siitä pitäisi puhua. Että oltaisiin avoimempia, puhuttaisiin enemmän, uskallettaisiin sanoa, että hei, että mä en pysty maksamaan näitä, että mulla on velkaa. Tai että miten mä selviän ja se, että löydettäisiin helposti paikka, mihin voisi mennä pyytää apua tai vastaavaa. Että meillä Suomessa on kulttuuri, missä ei saa kertoa tuloista eikä menoista, eikä varsinkaan veloista. Että se kulttuuri pitäisi niinku saada käännettyä. Siis rahalla on ihan hirveä sosiaaliarvomäärä ja mun mielestä se on tosi väärin. Se on tosi väärin, mutta semmoisessa maailmassa nyt valitettavasti eletään, missä ihmiset arvostaa sitä. Ja just sen huomaa, niin kuin ihmiset liikkuu saman niin kuin sosiaalisen NS-arvon olevien kanssa ja tämmöistä. Ja sitten se on varsinkin esimerkiksi työpaikoilla vaikeaa niin kuin puhua asiasta, että ei ole luottotietoja, koska siitä tulee helposti semmoinen, niin kuin, että hän on nyt huonompi ihminen. Esimerkiksi se pomo, kellä on se iso talo siellä Katajan nokalla tai jotain, niin kuin, että ei ymmärretä, koska tosi monet luulee, että se köyhyys on itse aiheutettua. Että se on jotenkin paha ihminen, jos on köyhä. Monesti siihen auttaa semmoinen niin sanottu talousneuvonta ja sitten ihan tämmöinen rinnalla kulkeminen, että kun löytyy sieltä ohjaamosta esimerkiksi. Pääkaupunkiseudulla on moniakin tahoja, mutta ohjaamo on hirvittävän hyvin toiminut. Sieltä on saanut monelle nuorelle semmoisen, joka auttaa siinä rinnalla, eli katsoo yhdessä niitä laskuja ja katsoo, mihin se raha menee. Ja oppisi maksamaan sen vuokran aina ja sen asunnon ensin, kun se on se isoin asia.